Katsoppa tän. Eetu juuri soitti ja sanoi, että hyvin tällä nuotta huilaa, mitä huilaa. Joo. Sitten se pikkuisen toppas sen jälkeen. Niin. Ja tuo on varmaan ottikin. Jotenkin tuntuu hullulta, että noin pieni. Mutta se voi olla, että siinä on jotakin muutakin. Iso lohissa. Niin, missä sen tiedä. Seuraavalla viikolla pitää muuta. Niin pitää. Vähän vesi jähtyy, niin se on aina parempi. No niin, nyt lähdet. Nyt lähdet. Jos miten koko ajan. Se on hyvä systeemi tuo lauttahomma ja tuo vene. On. Eetu kysyi, että sä... Mutta sanoi, että... Ei se puhunut, mutta minä arvelin, että pitäisi olla vielä laittaa narua jatkosti. Niin, ja mistä mä pääkkä tuon pohjaan.